Tässä videossa on aiheena hiippakuntavaltuuston kokous ja siellä nousseita joitakin mielestäni mielenkiintoisia asioita, poimintoja tuosta kokouksesta, ja se oli Tampereella. Hiippakuntavaltuusto on osa kirkollista aluehallintoa ja minä olen pappisjäsenenä Tampereen hiippakuntavaltuustossa ja sitten on useita muita myöskin siellä valtuutettuina seurakuntalaisia ja sitten pappisviroissa olevia. Ja tässä kokouksessa nousee esiin esimerkiksi kirkon opetuksen sisältö, sitten miesten asema ja seurakuntavaalit. Ja tässä on minun puheenvuoroja, kuullaan myöskin Tampereen piispan vastaus minulle ja sitten seurakuntavaalitkin nousee tosiaan esille ja useita puheenvuoroja kuullaan. Ja pidemmittä puheitta, niin eiköhän lähdetä seuraamaan, että mitä tuolla kokouksessa oikein tapahtui. Ja tämä on Tampereen hiippakunta YouTube-kanavalta. Löytyy ainakin vielä kun tätä kuvaan, niin tämä tallenne. Hiippakuntavaltuuston kokous 21.5.2025 Tampereen keskustassa oli tämä kokous. Ja sitten kuullaan tästä. Aloitetaan siellä meillä ensimmäisenä on toimintasuunnitelmassa johdanto, toiminta-ajatus, tehtävät ja vastuualueet, ja avaan tässä kohtaa tosiaan keskustelun ja nyt saa kysymyksiä esittää siis johdanto-osuuteen. Tuleeko kysymyksiä tai kommentteja? Ole hyvä. Oli selkeä ja lainaan tästä perusteluosuudesta, joka kohdistuu nimenomaan tähän mainittuun kohtaan. Lainaus. Tavoitteena on toteuttaa perustehtävää laadukkaasti, tarvelähtöisesti ja tarkoituksenmukaisesti kokonaisuuteen kytkeytyen. Eli kirkon perustehtävän toteuttaminen, ja haluaisin tähän kuulla hiippakuntarekaanin ajatuksia, koska nyt ei voi muiden ajatuksia kapitulista kuulla, että tämä perustehtävä, joka meillä on kirkon katekismukseen perusteellisesti tiivistetty, joka edelleen on virallinen opetus. Ja ajattelen sillä tavalla, että tässä tilanteessa, mikä meillä Suomessa on, niin yhteiskunnan arvot yhä enemmän ja useammissa kysymyksissä kuin aikaisempina vuosikymmeninä ovat jännitteessä ja jopa ristiriidassa ja ovat ristiriidassa kirkon katekismuksesta nousevien arvojen kanssa, jotka ovat lähtökohtana myöskin tuomioistuimen perustehtävässä. Ja lainaan katekismusta 4. käsky. Jumalan tahto on, että jokaisella lapsella on isä ja äiti. Heille kuuluu erityinen arvo ja kunnioitus siksi, että he ovat vanhempiamme. Katekismuksesta näyttää siis nousevan esiin käsitys ydinperheestä ja sen erityisistä arvosta. Miten kapituli on tätä pitänyt esillä. Ja sitten tässä kirkollisessa ja yhteiskunnallisessa tilanteessa, ja kun kirkolliskokouskin on juuri torjunut uudistuspyrkimyksen avioliittokäsitykseen, niin miten kapituli on viestinnässään ja toiminnassaan puolustanut lainaus katekismuksen avioliittokäsitystä. Lainaus. Jumala on luonut ihmiset miehiksi ja naisiksi. Lainaus päättyy. Tässä on tämä 2 sukupuolta ensinnäkin, miten kapituli on tätä puolustanut, ja sitten avioliittokäsitys. Lainaus. Avioliitto on perheen perusta. Julkinen sitoutuminen ja yhteiskunnan vahvistus antavat sille turvaa. Eli ikäisessä avioliitossa miehen ja naisen suhde voi parhaiten toteutua Jumalan tarkoittamalla tavalla. Lainaus päättyy. Minulla olisi mielessä muitakin asioita, mutta
Näin, ja tässä kohtaa vielä piispa ei ollut paikalla, ja sitten hän myöhemmin ehti saapua paikalle, ja sitten kysyin oikeastaan saman asian sitten, ja silloin sain siihen sitten hänen vastauksensa. Hetken päästä mennään siihen, ja seuraavaksi on Mia Joen puheenvuoro. Kuunnellaan, mitä hän sanoo, ja hän seurakuntavaaleista puhuu. Seurakuntavaalit on tosi tärkeä ja merkityksellinen asia. Ja tästä kohtaa kuullaan. Joo, ja tosiaan nyt käydään siitä kohdasta 1 edelleen keskustelua. Ennen kuin annan hiippakuntadekaanille puheenvuoron, niin sieltä ole hyvä. Seurakuntavaaleissa, niin se olisi todella hienoa ja oikein äänestäjäkohtainen, että esimerkiksi kirkon omat lehdet siitä ja vastaavat kirkkoja ja nämä, niin tulisi siinä vastaan sitä, että äänestäjä tietää, ketä hän äänestää, koska mä itse olen paljon vaaleissa mukana ja siellä minä en tiedä, ketä mä äänestän. Mä en tiedä, mitä edustaa ja mitä arvoja edustaa. Niin sillä tavalla, että jokaisesta ehdokkaasta olisi aina sillä äänestysalueella esittely, mitä hän toivoo kirkolta, mitkä ovat hänen arvonsa, numero ja varsinkin nämä arvot esillä, koska nyt kirkko selvästi jakaantuu kahtia, koska arvot on niin täysin poikkeaa toinen toisistaan, eikä jakaantuminen on edessä, niin sitä varten se hienoa, että seurakuntalaiset saisi päättää ja valita sen, mitä heidän omat arvonsa sitten. Mitä he haluaa tavallaan viedä eteenpäin ja heidän rasissa kirkko tulee olemaan jatkossa. Eli ehdokkaiden esittely kirkon omissa tehdissä. Kiitos. Ja sitten Hän korosti siinä ehdokkaiden esittelyä kirkon omissa lehdissä seurakuntavaaleissa, ja hän totesi, että on tämä arvoissa jakaantuminen ja vakavia ajatuksia Mia Joki toi esille kirkkomme tilanteesta. Seurakuntavaalit ovat seuraavan kerran marraskuussa 2026, eli sinne on noin alle puolitoista vuotta, ja itse asiassa on sillain, että syyskuussa pitää olla jo listat valmiina, eli 2026 vuoden syyskuussa. Mutta jos haluat olla mukana vaaleissa, niin kannattaa jo nyt pohtia asiaa ja ottaa selvää, millaisia mahdollisuuksia on omassa seurakunnassa vaikuttaa ja ketä muita olisi mahdollisesti lähdössä ehdolle seurakuntavaaleissa. Ja siinähän ikäraja on myöskin sillain, että se on nyt 16 seurakuntavaalissa, eli nuoretkin pystyvät siinä äänestämään. Ja sitten oikeastaan mennään kuulemaan minun kysymykseni, kun piispa on ehtinyt paikalle, niin sitten kysyin oikeastaan samaa asiaa, mitä tuossa aikaisemminkin, hieman eri sanoilla siinä. Katsotaan tuosta, piispa istuu tuossa oikealla. Laitetaan näkyviin noin. Ja esitän kysymyksen tästä kohdasta. Hänellä oli tähän ainakin puheenvuoro. Kiitos. Lainaus. Liitymme kirkon yhteiseen maailmalla ja samalla paikalliseen missioon uskon, toivon ja rakkauden asiassa. Lainaus päättyy. Ja liitän tosiaan tämän siihen aikaisempaan puheenvuoroon, joka nosti esille hiippakunnan perustehtävän, korostan sitä tulevaisuusnäkökulmaa toimintasuunnitelmassa näiden uskon sisältöjen, tuossa mainitaan usko, siinä mainitaan rakkaus, usko, rakkaus, etiikka.
dogma, sen jatkuvuus tällaisessa yhteiskunnallisessa tilanteessa, jossa yhteiskunta etääntyy kirkon voimassa olevista virallisista historiallisista arvoista ja oppien sisällöstä. Ja korostan meidän tunnustuskirjoista yksimielisyyden ohje tiivistelmä lain 3. käyttö. Kohta 6. Laki on siis hyvä vielä yksi ja sama laki niin katuville kuin paatuneillekin, niin uudesti syntyneille kuin uudesti syntymättömillekin. Sillä se on Jumalan muuttumaton tahto. Siis Jumalan muuttumaton tahto. Eli miten hiippakunnan toiminnassa vuonna 2026 näkyy tämä uskon sisältöjen, uskon, rakkauden puolustaminen. 2 sukupuolta on mainittu katekismuksessa, miehiksi ja naisiksi loi. 4. käsky korostaa ydinperheen asemaa, 6. käsky vahvistaa kirkon avioliittokäsityksen ja juuri kirkolliskokous on torjunut kirkon sisältä nouseen yrityksen muuttaa sitä. Miten viestinnässä hiippakunta pitää esillä katekismuksen sisältöjä ja tukee seurakuntien missiota tässä tilanteessa. Puolustaa apologeettisesti kristillistä uskoa. Kiitos. Tuleeko tähän viranhaltijoilta vastausta vai mennäänkö eteenpäin? Piispa Olena. Kiitos. Kauan selkeä kysymys. Se kuulosti siltä, niin kuin se koskisi, että millä tavalla puhutaan avioliitosta seurakunnissa. Sisältyykö sieltä muutenkin tämä Kristuksen missiolla oleminen tämä evankeliumin asialla opiskelu, vai tarkoittiko se kysymys sitä, että millä tavalla me puhumme avioliitosta perhearvoista? Sekä suhteessa yhteiskuntaan, hiippakunnan tehtävä ja piispan tehtävä on nimenomaan hiippakunnan korkeintaan opettajana puolustaa kristillistä uskoa, puolustaa katekismuksen sisältöjä ja sitten seurakunnat pyrkivät pitämään opettamaan katekismuksen mukaan. Eli molemmat loppuvat. Seurakunnan ja sitten tämä yhteiskunnallinen hiippakunta. Siitä ei ole erityistä suunnitelmaa vuodelle 2026, millä tavalla se tapahtuu. Se tapahtuu sitten siten, että seurakunnissa kun käydään, niin siellä pidetään jumalanpalveluksia siellä saarnataan. Sitten tuetaan sitä rippikoulutusta, sitten rippikoulussa annetaan. Mutta mitään erityistä suunnitelmaa ei ole siinä, että millä tavalla me ryhdymme puolustusasemille puolustamaan jotakin olemassa olevaa käsitystä, että sitä ei ole otettu minkäänlaista erityistä teemaksi tässä. Mutta se tulee vastaan missäkin tilanteissa, niin niistä puhutaan. Mutta sellaisena, että otetaan niin toimintasuunnitelman pääaiheeksi ja siksi millä lähdetään eteenpäin, niin minä vähän epäilen, että se on sellainen liiankin kapea toimintapäiväksi. Millä tavalla se on hyvä kysymys? Millä tavalla? Sillä tavalla, että me voimme sovittaa siihen, että meidän seurakunnissamme on näissä asioissa monenlaisia näkemyksiä, meidän työntekijöissämme, meidän hallintoelimissämme, eikä ainoastaan niin aktiivisissa seurakuntalaisissa, vaan myös niissä, jotka meidän jumalapalveluksissamme käyvät ja meidän rippikoulumme tulevat ja lähettävät lapsensa. Siinä vaaditaan meidän viisautta myös sen kristillisen uskon ja evankeliumin ilmestamisessa. Niin, että ihmisillä syntyy toivon, luottamus Jumalaa, halu seurata rakkaudessa Jumalan poikaa, joka meitä kutsuu, ja halu rakkaudessa kannatella toistamme. Ja tämä on vähän liittynyt siihen, mihin Liia Joki jo viittasi, että me helposti polarisoidumme tässä. Tämä on yksi niitä asioita, joka nimenomaan ajaa meitä polarisoitumaan toisiin. Ja jos me etsimme, että missä on meidän kaltaisemme ja keitä me kannatamme, että me liitymme heihin. Ja tämä on suuri haaste meillä kaikilla kirkoilla. Mä olin justiin tässä sunnuntai-illassa tähän keskiviikkopäivän asti, että tuli tämän yhteisen neuvottelussa Ruotsin kirkon ja Saksan evankelisen kirkon kanssa. Ja moni näistä noustavat esiin, eivät suinkaan tätä yhtenä asiana, vaan suurena asiana semmoisena, että meillä on iso poliittinen polarisaatio yhteiskunnissamme, ja me pelkäämme, että se tulee meidän kirkkojen isona polarisaationa. Se ei ole enää sama vasemmisto-oikeista polarisaatio, kuin se on ollut vaikka minun lapsuudessa ja nuoruudessa. Nyt on tullut uudet vasemmisto-oikeista polarisaatiot. Ja meillä on kutsumuksella julistaa sellaista Kristuksen evankeliumia, joka ei vahvista polarisaatiota, joka auttaa meitä näkemään, että Kristuksen ruumiissa on erilaisia jäseniä ja että kaikkia jäseniä tarvitaan. Ja tässä kutsumuksessa meitä vaaditaan pitkämielisyyttä, rakkautta ja sen katsomista, mikä meitä yhdistää. Ja sen kaltaista evankeliumin puolustamista.
Ehkä vastaukseni oli vähän pitkään vähän ohi se, mitä selkeä kysyi, mutta kuitenkin liittyy myös vähän tähän Mia Joen havaintoon. Kyllä, ole hyvä. Kiitos. Kiitos sanoista. Evankeliumista oli puhe, mennä siihen tässä ei ole mahdollisuutta mennä kovin yksityiskohtaisesti. Nostan vaan esiin meidän tunnustuspohjasta sen, että evankeliumin sanalla on Svenström-ohjeessa selvästi 2 määrittelyä. Toinen on se, mihin kuuluu 10 käskyä, laajempi käyttö ja sitten suppeampi käyttö on se Kristuksen armon julistaminen, joka ei vaadi meitä mitään, mutta evankeliumin laajempaan käsitteeseen kuuluu tosiaan 10 käskyä, 4 käsky, 6 käsky, 5 käsky. Kaikilla näillä alueilla on suuri ristiriita yhteiskuntaan. Ja viimeiseksi arvon piispa on mielestäni itse ollut mukana ja tosiasiallisesti ollut mukana tässä avioliittoesityksessä, joka nimenomaan on synnyttänyt sitä polarisaatiota. Eli totean, että kirkon virassa olevan virallisen opetuksen näkökulmasta, jota olisin puolustanut, puolustan meidän katekismusta sen näkökulmasta, piispa on itse siihen pyrkinyt hakemaan muutosta ja silloin tulee sitä polarisaatiota. Kiitos. No niin, sitten valtuutettu Kauppinen ja sen jälkeen. Tällainen lyhyt keskustelu oli tuossa, tai oikeastaan keskustelu ei vielä siinä päässyt alkamaan, mutta ajatusten vaihtoa. Ja tämä katekismus, niin tämä on tosiaan erittäin tärkeä ja meidän, jotka tahdotaan puolustaa näitä sisältöjä, pitää esillä esimerkiksi näissä teemoissa, mitä nousi tuossa keskustelussa, niin kannattaa tätä kyllä lainata ja lukea. Tässähän on ihan sitä evankeliumin ydinasiaa, Kristuksen sovitustyö on tässä Jumalan armo hyvin esillä. Että tämä on hengellisen elämän käsikirja ja semmoinen, että se rakentaa meitä monella tavalla ja tarjoaa sitten kirkollisiin keskusteluihinkin hyvän viittauskohteen ja tuo semmoista tiettyä turvaa, koska tämä on kuitenkin arvovaltaisempi kuin kukaan yksittäinen virkahenkilö kirkossa. No niin, sitten seuraavaksi katsotaan seuraava kohta ja se löytyy sitten täältä. Se on tuossa kohdassa. Ja nyt tulee tämä henkilöstöasia esille. Katsotaan, mitä tästä tapahtuu. Tässä on Mia Joki puhuu. Hiippakuntavaltuutettu. Ja sitten me mennään viimeiseen painopisteeseen, eli ole hyvä. Tuo iltakoulu on hyvä idea, koska sitten saadaan muutoksia ja me tehdään tällä tovereiden. Ollaan pakko sanoa jo muutama ote siitä, että kuitenkin kirkon tärkeintä, että on pysyä Jumalan sanassa. Niin kuin se on kirjoitettu. Ei se mitään, että seurakuntalaiset toivoo, mitä kukin haluaa, ihmiset toivoo, vaan niin tiedät, että sana sanoo, että vaikka ei teille tulisi yhdessä sellaista evankeliumia, niin se ei pätevä. Vaan se, että me palvellaan ennen muuta Jumalaa ja seurataan minua rakastaa pitää käskyni. Ja se oli mahtava aloitus tämän kokouksen, missä piispa oli vielä paikalla alussa. Mahtava aamukokouksen, joka on mielessä ollut kiinni 2 viikkoa. Ja se on se ympärillä. Se, joka Jeesusta rakastaa. Se haluaa pitää hänen käskynsä, eli kantansa. No niin, sitten hiippakuntadekaani ja sitten siirrytään painopisteeseen 5. Siinä oli erittäin hyvä puheenvuoro Mia Joelta. Ja sitten mennään seuraavaan. Hän on Mikko Hieta, hiippakuntavaltuutettu. Niin alalle tulevista kysymys. Sitten ehkä mietin sitä, että ratkaistaanko tässä oikeaa ongelmaa, jos mä mietin niitä keskusteluja, joita seurakuntalaisten kanssa käydään,
niin ei minua kukaan ikäihminen lähesty sillä kysymyksellä, että tuleeko tänne riittävästi nuoria pappeja, vaan kyllä siellä kadulla se keskustelu enemmän on niin huoli siitä papiston naisistumisesta, että sitten kun ne vanhat isännät sairausvuoteella toivoo, että tulisipa se miespappi, niin meillä on paljon sellaisia seurakuntia, joilla ei ole sitä miespappia lähettää. Ja tämä on ehkä niin kuin se, mikä seurakuntalaisten taholta nostetaan huolelle, ja siihen on hirveän vaikea vastata, koska ei me oikein positiivista erityiskohtelua voida sukupuolen perusteella kuitenkaan niin kuin tässä noudattaa. Että mä en tiedä, tämä on mun mielestä sellainen kysymys, että kyllä nämäkin seurakuntalaiset ehkä ihan samalla lailla olisi oikeutettuja saamaan jonkun vastauksen kuin jossain muissakin teologisissa kirjoissa. Sitten varmistan Tanskaselta, että teetkö äsken esitys? Pikkusen kelaan eteenpäin. Niin. Eli hän nosti tämän kysymyksen esille, että on naisistuminen tapahtunut seurakuntien papistossa sillä tavalla, että ei välttämättä ole sitten sairasvuoteelle lähettää miespappia, jos seurakuntalainen pyytää. Katsotaan myöhemmin tuossa vähän tilastoa myöskin kirkosta. Ja sitten tuosta löytyy tämä seuraava puheenvuoro. Puheenvuoroja sillä aikaa muotoilette sillä tavalla, että siitä tulee selkeä esitys. Hän on nyt lääninrovasti Pälkäneen kirkkoherra Jari Kemppainen, joka on myöskin kirkolliskokousedustaja. Kemppainen. Puheenjohtaja, koska liittyy äskeisen. Pari viikkoa sitten puhuinkin merimuutisesta kertomuksesta, että tästä seurakunnan työntekijöistä 30% on miehiä ja 70% naisia. Ja opiskelijoista on 20% miehiä ja 80% naisia. Tulevaisuutta täytyy miettiä tasa-arvon näkökulmaa rekrytoinnissa myös, koska on kuitenkin vakituisia voi olla vaikuttaa, mutta tasa-arvo pitää ottaa huomioon myös rekrytoinnissa. On niin suurin piirtein sama määrä 40 työntekijöitä, jos niillä on sama pätevyys. Ja tietenkin voidaan myös kauppistutkimuksia ottaa millään tavalla huomioon. Se liittyy myös kirkon tasa-arvoon yhdenvertaisuussuunnitelmaan, josta yhdenvertaisuus, työmahdollisuus ja tasa-arvo jatkuu. Sitten valtuutettu Venka. Joo, kiitos puheenjohtaja. Anteeksi veljeni Pälkäneeltä. Ei voida. Valintakriteeri on pätevyys. Ja silloin pätevyys ratkaisee, ei sukupuoli. No niin, saako kommentoida? Lyhyt repliikki ja sen jälkeen. Tämä on tutkittu, kollega Lääninmaskin kanssa tutkittiin, että silloin, jos niillä on sama pätevyys, silloin voidaan valita se, jota tarvitaan siinä seurakunnassa. Kollega Lääninmaskin on tutkija aikoinaan. Silloin voidaan miettiä, että saman näkökulman omaista. Mutta ei Selvä. Niin sitten tuleeko sieltä puheenvuoroesitys? Vaikutti siltä heidän ilmeiden ja eleiden perusteella, että ovat nämä kaksi kirkkoherraa keskustelleet aikaisemminkin tuosta samasta teemasta. Ja sitten kuunnellaan Asko Alajoen, eli hän on hiippakuntavaltuuston jäsen, mutta on myös Tampereen hiippakunnan tuomiokapitulin maallikkojäsen. Äänivaltainen maallikkojäsen siellä hiippakunnassa kirkollisella alueella, aluehallinnossa oppia valvomassa toimielimessä. Ja oikeastaan voisin sanoa näin, miten ajattelen, että hiippakunnassa on kaksi johtavaa maallikkoa seurakuntalaista ja toinen on hiippakuntavaltuuston puheenjohtaja ja sitten on tuomiokapitulin maallikkojäsen. Heillä on todella suuri merkitys monella tavalla. Ja sitten kuunnellaan tuon Asko Alajoen puheenvuoro. Tai esityksen muodossa.
Joo, puheenjohtaja, päädyttiin nyt siihen. Tuosta vähän eteenpäin. Mun mielestäni Kemppaisen esittämä mielipidettänsä tai ajatukset pitäisi ottaa selvästi paremmin huomioon. Niin kuin täällä jo on tullut esiin, niin siitä tulee ongelma, jos eikä toisinpäin ei tullut, mutta jos kaikki seurakunnan vapit on yhtä sukupuolta, tässä tapauksessa naisia, niin jos ne halutaan erinäistä syistä, myös teologista syistä, joita täällä ei kauheasti käsitellä, niin että siellä olisi myös miespappeja. Me voitaisiin tästä tietysti riidellä, jos halutaan, mutta haluaisin tuoda tämän asian esille. Me voidaan kysyä seurakuntalaisilta ja meidän pitäisi palvella ensisijaisesti seurakuntalaisia ja sitten seurakuntaa. Ja sitten tässä järjestyksessä, mutta seurakuntalaiset yleensä unohtuu ja me edustetaan seurakuntalaisia täällä. Kiitos ja sitten pyydän kohdistamaan vielä puheenvuorot ihan konkreettisesti tähän painopisteeseen 5 ja sen muotoiluihin esimerkiksi. Oliko siihen vielä? Valtuutettu Joki. Mia Joki seuraavaksi. Joo, meillä on seuraavassa takaisin, niin meillä on kaikki miehet hiilostettu ulos. Meillä ei tästä ei puheenjohtaja. Kommentoin tässä välissä, hän sanoi, että hiillostettu ulos, että miehet hiillostettu ulos. Voisi olla hienoa, että tasa-arvosta paljon puhutaan tämän päivän, niin se ei monella kirkossa ei toteudu enää. Ja minulle sanottiin tämä sama, että sitä on annettu pätevyys edellä, mutta vaikka oli sama pätevyys, niin siirryttiin aina nainen. Eli mä itse naisena niin puolustan sitä, että kaivataan myös mies. No niin, ja sitten tosiaan ihan tähän teologian maisteriasiaan, niin Kauppinen sen jälkeen. Joo, ole hyvä. Ja... Näin. Siinä oli myös syvällisiä, tärkeitä sanoja Mia Joelta. Ja sitten vielä tähän videon loppuun, niin katsotaan hieman kirkon henkilöstötilastoja ja sitten näytän myöskin tuosta teologisen instituutin, Suomen teologisen instituutin uusimmasta kulmakivilehdestä, niin siellä, että kun alkaa Suomessa nyt syksyllä yliopistotasoinen teologian koulutus, ja tämä STI, Suomen teologinen instituutti, on siinä olennaisesti mukana, ja sinne on hyvä määrä ihmisiä hakeutunut opiskelemaan. Katsotaan nyt tosiaan tuo henkilöstötilasto. Tästä se näkyy näin. Eli tämä on nyt sivustolta evl.fi ja sitten on kautta tietoa meistä ja tämä on tämmöinen niin tilastosivu, virallinen tilastosivu. Siellä on eli eri työntekijäryhmät, ja tämä on nyt 1.1.2025 ja 31.12.2025 on tämä ajanjakso henkilöstötilasto, ja tässä on näitä työntekijäryhmiä. Mä luettelen nämä ja sitten totean näistä hieman. Ja tässä on jaettu sitten miehien ja naisien mukaan 2 eri sukupuoleen on tässä määritelty kaikki. Ja seurakuntapapisto, sairaalasieluhoitajat, perheneuvojat, kirkkomuusikot, diakoniatyöntekijät, nuorisotyöntekijät, varhaiskasvatuksen työntekijät, muut seurakuntatyöntekijät, hallinto- ja toimistotyöntekijät, hautausmaatyöntekijät, kiinteistö- ja kirkon palvelustyöntekijät ja sitten muut työntekijät. Ja yleisesti totean sen, että kaikissa näissä työntekijäryhmissä, joita oli siis todella suuri määrä, niin naiset ovat enemmistö. Kaikissa naiset ovat enemmistönä. Ja sitten kun katsotaan heitä, jotka ovat opettamassa seurakunnissa, niin katsotaan hieman sitä.
tähän olisi mielenkiintoista enemmänkin sitten syventyä ja tällä tavalla erilaisen analysoinnin tutkimuksen näkökulmasta ja havaintojen näkökulmasta. Seurakuntapapistossa on miehiä on 909 ja sitten 1057 on naisia tällä hetkellä. Eli naisia on enemmistö 54%. 54% seurakunnissa työskentelevistä papeista on naisia ja 46% miehiä. Ja tämähän muuttuu koko ajan, koska eli suunta on se, että naisia tulee yhä enemmän ja sitten seurakuntiin ja miehiä ei niin paljon hakeudu seurakuntiin papin töihin. Eli ne ihmiset, jotka menee pappisvihkimyksiin, niin heistä selvä enemmistö on naisia ja sitten eläkkeelle jää miehiä selvästi enemmän. Niin tästä seuraa se, että tämä vuosi vuodelta kasvaa tämä eroavaisuus. Vielä se ei näin niin kuin kovin suuri ole, mutta se on jo huomio tässä vaiheessa. Nyt se on tosiaan se 54%, 46% ja voi olla, että se on 10 vuoden päästä se on jo 65%, 35%. Sitten on tilanne se, että useissa seurakunnissa ei ole yhtään miespappia ja ei ole sinne kuolinvuoteelle tai sairaalaan niin lähettää miespappia, jos seurakuntalainen toivoo, niin kuin kuultiin tuossa yhdessä puheenvuorossa hiippakuntavaltuutetulta. Ja sitten kun katsotaan niitä muita työntekijäryhmiä, niin opetuksessa on nuorisotyöntekijät on ehkä sitten toiseksi eniten niin kuin opetustehtävissä. Ja diakoniatyöntekijät on sitten myös ja varhaiskasvatuksen työntekijät. Mutta huomioidaan tässä nyt nuorisotyöntekijät. Eli miehiä on 352 ja naisia 737 ja se tarkoittaa prosentteina, että naisia on 68% ja miehiä 32. Eli nuorisotyöntekijät ovat siellä rippikouluissa ja isoskoulutuksissa ja monella tavalla muutenkin opetuksessa. Ja olisi mielenkiintoista ja hyödyllistä se selvittää, että miten nuorisotyöntekijöiden keskuudessa uskonkäsitykset ja vakaumukset ja opetuksen sisältö, niin miten se eroaa miehillä ja naisilla. Pappisviroissa oleviltahan tätä on tutkittu ja kirkon omia tutkimuksia löytyy tästä ja naisilla on liberaalimpi se liberaalimmat käsitykset selvästi keskimäärin kuin miehillä keskimäärin. Mutta tosiaan niin kaikissa työntekijäryhmissä ja tämän mukaan myöskin näissä esimerkiksi hautausmaatyöntekijöissä. Muistan nähneeni jonkun aikaisemman tilaston, jossa oli hautausmaatyöntekijöistä oli enemmän miehiä, mutta nyt tämän mukaan niin tosiaan naisia on tässäkin selvästi enemmän. En tiedä, onko siinä muuttunut joku tilastointi vai mitä siinä on, mutta tämmöinen havainto. Ja sitten katsotaan vielä se Kulmakivi-lehti, eli Suomen teologisen instituutin lehti, kun oli tästä koulutuksesta puhe, että naiset opiskelee enemmän yliopistoissa ja sitten koska on näitä ristiriitoja yhä enemmän kirkossa herätysliikkeiden ja sitten kirkon johdon välillä, siitä seuraa se, että monilla erityisesti herätysliiketaustaisilla nuorilla
aikuisilla, jotka hakeutuu opiskelemaan, niin on semmoisia uskonvakaumuksia, että he näkee tilanteen sillain, että kirkossa heillä olisi erittäin vaikeaa olla, siis paikallisseurakunnassa papin työssä, tai sitten mahdotonta. Että jos on uskonvakaumukset sellaiset, että se ei kerta kaikkiaan nykyoloissa edes se pappisvihkimys ei järjestyisi, niin siitähän seuraa sitten se, että sitten he hakeutuu muihin tehtäviin opiskelemaan tai sitten menee esimerkiksi tähän Suomen teologisen instituutin tarjoamaan koulutukseen ja mä tästä luen ihan lyhyen pätkän. Eli tämä on Kulmakivi-lehdestä ja löytyy sti.fi-sivulta. Tässä on otsikkona syksyllä alkavaan kandikoulutukseen lupaava määrä hakijoita. Ja tämä on yhteistyössä Fellhawk International University Collegen kanssa ja on teologian kandidaatin 3-vuotisesta koulutuksesta kysymys ja lainaus tästä. Ennen tämän lehden painoon lähtemistä kandidaatin koulutukseen oli hakenut 15 suomalaista ja vuosiopintoihin 2. Mielestäni aika suuri määrä, että 15 oli hakenut. Ja jos me elettäisiin sellaista aikaa, että jolloin vielä herätysliikkeestä hakeuduttiin esimerkiksi Helsingin yliopistoon opiskelemaan teologiaa ja sitten papiksi seurakuntiin. Varmasti on vieläkin ihmisiä, jotka näin toimii herätysliiketaustasta, mutta se on vähentynyt merkittävästi. Niin sitten esimerkiksi olisi nämä 15kin olisi toki niin kuin aikaisemmin, varmasti ainakin suurin osa heistä, niin olisi sitten hakeutunut suomalaisen yliopiston kautta sitten kirkkoon töihin. Tässä me huomataan, että alkaa tämä muutos tapahtuma, että koko ajan tapahtuu tätä muutosta ja on tämä Kirkkokansa-verkkosivusto, jonka alle ovat ryhmittyneet nimenomaan nämä Suomen teologisen instituutin jäsenjärjestöt, jotka järjestää Jumalan palveluksia. No niin, mutta tämän videon minä päätän tähän ja tahdoin tässä näyttää, että tuollaiselta näyttää kirkollinen hallinto alueellisella tasolla hiippakuntavaltuustossa ja tahdon vielä tähän lopuksi kehottaa pohtimaan sitä, että sitten kun seurakuntavaalit on seuraavan kerran noin 26 vuoden syksyllä, niin kuin jo aikaisemminkin sanoin, niin pohdi ihmeessä, että olisiko se sinun paikka kantaa vastuuta siellä omassa seurakunnassa. Vielä on aikaa rauhassa miettiä ja kannattaakin aina huolellisesti semmoisia asioita pohtia, että mihinkä tehtävähän pyrkii. Kiitos kun kuuntelit. Toivottavasti oli tästä sinulle hyötyä omiin pohdintoihisi ja palataan jälleen seuraavassa videossa.